Wikströmin alkuperäinen pytyn kanssa. Vaikka jälikin bensakannel ja bensinet tulee tavallisesti. Kote petroli enää mistä saa. Mut kun ikkä tuli issä, reisu lyhkäisemmiksi ja kippar grantummaksi itse suhte, hän on tain joskus pienen virauksen moottorpetroli. Pan tyyny alla, niin sai paremmin uneen. Ajel silloin auringonlämmiöitte silosten kaljoitte lomasta kohden kamusta horisontti. Ja niin hän sääs ja määräs, etko hänestä aiki jättä, niin tuhkattakko hänen ja laskettakko se hänen van merikarvialaises vielä vette. Tai jos ei sitä enää ole, niin koneen kumminkin semmoisen vaattihin, että se pysyy pinnalla. Kruuvattakko se van pytyn kanssa paikalles, tankkii se petrosi tynrist ja siihen joukkoon se tuhk, kun hänestä jäljellä on. Ja sit bensaryytyy koneen käymä, kierretä vaselin kupe ja löydän coupling park ettipäin. Ajeta nassuteta Rihtniemen sivust ulos ja päi Oolantti ja pisi Raumamert niin kauan, että tank on tyhjä.